Esittelen nämä meidän henkilöt. Mennään siinä järjestyksessä, että naiset otetaan ensin. Naiskauneutta täällä edustaa Andrea Blomstedt. Tervetuloa, Andrea. Andrea on Kurkkoffin toimitusjohtaja. Hänellä on pitkä, eli 20-vuotinen ura uskotaan jälkeä golfin parissa. Eli on aloittanut kärimaisterina ja tuntee tämän palveluaan varsin hyvin. Hänen minusta katsottuna vasemmalla puolella on sitten Suomen golfin toiminnan johtaja Petri Peltoniemi, pitkä ura golfissa hänelläkin toimitusjohtajana ja erilaisissa hommissa golfissa muutenkin valmennusosaamista ja PGA-jäsen, onko edelleen? Edelleen PGA-jäsen. Keskellä on sitten ilman pöytää, ei tiedä vielä kummalle puolelle pöytää menee, Timo Rauhala, Suomen menestyksekkäin valmentaja, näin voidaan sanoa. Tervetuloa, Timo. Lassi Laku Kiviniemi. Tyylikkäässä asussaan on Suomen golfkenttien yhdistyksen toiminnanjohtaja. Menikö oikein nyt? Meni. Hänelläkin on pitkää kokemusta golfkentän johtamisesta, muun muassa Hillsidesta. Golfalla kokemusta muutenkin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, toiminnanjohtaja Suomen PGA:sta, eli golf-ammattilaisten järjestöstä, Teemu Laakso. Ja nyt kun mä sanoin tässä, että mä en halua tätä yksin puhelua, eikä pelkästään sitä, että me pallottelemme samoja vanhoja asioita tässä, niin mä haluan, että nyt kun tämä ensimmäinen kierros vedetään lyhyellä kysymyksellä ja lyhyillä vastauksilla, mä toivon, että vastaukset on luokkaa 30 sekuntia, niin sen jälkeen mä haluaisin vielä, Tommi, nosta käsi ylös, että mä unohdan sinua. Mä haluaisin myöskin golfissa, ja kysymys kuuluu, että mistä meidän silloin pitäisi tällä hetkellä keskustella, tai mistä olisi hyvä keskustella, mitä te toivoisitte keskusteluaiheeksi, kun puhutaan suomalaisesta golfista ja vuodesta 2016. Mitkä ovat ne asiat, on se yksi asia tai kiteytys 30 sekuntiin, keskusteluaihe, jota me haluaisimme täällä sitten palautella. Mulla on täällä muutama asia, jotka mä sitten otan kohta, kun puhutaan numeroista ja Suomen golfin tämänhetkisestä tilanteesta. Mutta että jotain menisi yksi puheluksi, sopiiko näin, että Andrea aloittaa? Andrea, mistä me pitäisi keskustella, kun puhutaan golfvuodesta 2016 Suomessa? No, kun golfi on miettinyt todellakin pitkään ollut alalla ja miettinyt, että ehkä hirveästi ei ole golfi muuttunut tavallaan se vuosien varrella, että miten se tällä hetkellä muuttuu. Ja oikeastaan itse, kun on alalla ollut niin pitkään, niin edelleenkin se elitistinen leima ja miten me saataisiin tuotua sitä lähemmäs oikeasti niitä, jotka ei golfaa. Se on ehkä semmoinen, mitä me Kurkissakin tänä päivänä hirveästi mietitään. Kun meillä itsellä, te, jotka varmaan suurin osa täällä golfaatte, niin tietää ja on ikästi me mietitään, että ei tämä ole enää elitistinen, mutta ne, jotka ei golfaa, niin on asiasta aika eri mieltä vielä. Siitä. Hyvä, Andrea, se meni 28 sekuntia. Yes. Petteri Peltoni. Komppaan Andrea tuossa, että laji elitistinen imago, mutta erityisesti niin paljon, että myöskin jo aloittaneiden golfareiden kiinni pitäminen lajissa, jonka eteen on tehty aika paljon töitä niin liiton kuin seurienkin puolella. Mä oletan, että herrat tässä vasemmalla varmaan muistuttaa sitten myöskin kilpakolfista, josta meidän varmaan erittäinkin mielenkiintoista keskustella Riian olympialaisiin liittyen, mutta asiakaskokemuksesta ja asiakastyytyväisyydestä varmaan voidaan mukavasti keskustella. Timo Rauhala. Joo, mä yritän nyt olla hyvin lyhyt, niin mun mielestä sellainen tärkeä aihe olisi tuommoinen yleinen golf-kulttuuri, niin kuin sen kehittäminen ja parantaminen. Kaikki mitä siihen liittyy, että sieltä huippugolfista valuisi jotakin ja sitten yleensä semmoinen yleinen ilmapiiri, että se muuttuisi vielä iloisemmassa positiivisessa. Siinä se oikeastaan on. Ja Lassi? Positiivisuudesta ja tämmöisestä läpinäkyvästä markkinoinnista. Lisää aikaa, kun Lassi vastasi noin lyhyen. Aloita heti, niin tulee. No ei, mulla on lyhyt vastaus. Ville Nurmi, nykyään Vantaa Golfin toimitusjohtaja. Aikoinaan sanoi, että jos me otetaan tavoitteeksi, että lisätään golfkierroksia Suomessa. Ja nyt ilokseni näin, että oli uusimmassa golflehdessä, että 2015 oli kierrokset lisääntynyt. Mitä se käytännössä tarkoittaa, jos kierrokset lisääntyy? Se tarkoittaa niin, että vanhat pelaajat pelaa enemmän ja sitten saadaan toivottavasti just näitä uusia pelaajia pelaamaan enemmän ja sitten vielä
lisää harrastajia lajiin. Sitten tosiaan, niin kuin Petri mainitsi, niin kilpagolfin puolella on varmaan pari mielenkiintoista, jotka ylitse muiden tänä vuonna, eli olympialaisten Ryder Cup. Ja kaikkien ryhmien vastaus oli yksiselitteisesti, että Green Cardille on tilaus, se on hyödyllinen ja sen ehkä vastaus on, että mihin sitä tarvitaan, niin kuin me tiedetään, se on eräällä lailla golfin ajokortti. Kun on suorittanut Green Cardin, niin sulla on sellaiset tietyt perusvalmiudet, että sinne kentälle uskaltaa lähteä. Että sen takia edelleen kyllä pidän Green Cardia hyödyllisenä ja tarpeellisena. Mä en nostanut kättä nimenomaan siihen, koska mun mielestä sen pitäisi olla edelleen helppo aloittaa. Ja mulla on kolme tuttua, kenelle tämä Green Card on ollut semmoinen mörkö, ettei uskalleta. No nythän se on muuttunut kyllä suotuisampaan suuntaan helpommaksi. Ei ole enää tiettyä määrää palloja tietyn renkaan sisälle tarvii saada, mutta kyllä mun mielestä alkeiskursseja voi olla, mutta ei mun mielestä Green Cardia sinällään tarvii, että en mäkään menisi hyppään laskuvarjoon, jos mä en kävisi kurssia ensin. Enkä aloittanut crossfittiin, että mä vaan menen sinne mukaan. Et kyllä mä uskon, että ihmiset, ne tulee jonkun tutun kautta. Mulla on yksi tuttu, joka oli silloin Floridassa kaveri, joka pelasi golfia. Ja sitten on viitsi, että lähden mukaan. Se lähti mukaan, vuokras mailat klubilta ja meni mukaan pelaamaan. Seuraavana päivänä se oli oikeasti ostanut bagin ja innostunut pelaa nykyään golfia. Että ei se, ihmisiä on niin eri tasoisia. Että joku on urheilullinen ja joku on käynyt rangeillä lyömässä, niin ei mun mielestä Green Card ole se. Että joku alkeiskurssi ja sitten jokainen määrittää, että tarvitseeko sitä kurssia vai ei. Timo Rauhalaiset enimmäkseen profiloitu nyt huippujen kilpapelaajien valmentajaksi kokemuksesi Green Cardista. Kuinka paljon olet niitä myöntänyt? Nyt me joutuisin tekemään pavoja tunnustuksia tässä. Mutta joskus mä oon aloittanut golfin pelaamisen, olisiko 45 vuotta sitten. Mä muistan sitten, kun ne oli vähän aikaa pelailu ja aina kun tuli uusi tyyppi mukaan, niin se otettiin ykkösen tiille. Sille sanottiin, että pidä suus kiinni ja seuraa mitä muut tekee. Ja sitten siinä ensimmäisten väylien aikana, kun se kulki väärästä kohtaa, älä mene sieltä ja pidä suu kiinni. Sitten kun se oli pelannut sen 9 reikää, niin se oli oppinut sen golfin pelaamisen. Ja sitten sanottiin, kun sillä oli miesten maksimitasoitus, se oli 24, niin sille sanottiin, että nyt ryhdistäydy ja 3-4 viikkoa treeniä ja pyrisi saamaan se tasoitus alas. Siinä oli se asenne niin tavallaan. Ei ihmiset tiedä sitten, kun ne meinasi ruveta kyselemään, niin sanottiin, että pidä suu kiinni ja seuraa, mitä tapahtuu. Kaikki ymmärtää varmaan, että oltiin Lahdessa. No joo. Chicago rules, joo. Niin, mä olin aikoinaan Kurkissa proona ja silloin mulla oli paljon semmoisia, että mä tein tämmöisiä, että ihmiset tuli ja otti Green Cardia vastaan. Mä häpeäkseni tunnustan nyt, että mä en ole ikinä edes lukenut, että mitä Green Card-kokeessa on ne vaatimukset. Mutta mä annoin paljon, mä kirjoitin niitä, paljon niitä Green Cardia ja se niin kuin tavallaan, että kaveri halusi semmoisen turvallisuuden tunteen, kun se lähtee kentälle ja sitten, että se oppii kunnioittamaan muita pelaajia ja sitä kenttää. Ja se on niin kuin sen Green Cardin se perusjuttu, että se ymmärtää, mitä on turvallisuus, toisten ihmisten kunnioittaminen ja mitä on sen kentän kunnioittaminen. Että sen kaverin tehtävä ei ole tuhota sitä kenttää, vaan se ymmärtää sen. Ja sen takia ihmiset nautti niistä ajoista, kun me vietettiin siinä, mutta en mä nyt ikinä ole mitään testiä pitänyt, että anteeksi vaan teidän mulaksi. Tuo on ollut huono pro siinä mielessä. Mä luulen, Timo, mä sanoisin, että sä oot ollut aikaa siinä edellä. Mulla on ollut vähän samanlainen linjaus, että katsotaan sitä partneria vähän sillä, että milloin se on kypsä tiettyihin juttuihin, milloin sen voi laittaa ja se paperi kulkee siinä taustalla. Joo, mutta niin kuin tuohon vielä, että ihmiset todellakin on, niin kuin ne on varmaan nykypäivänäkin, ne on kiinnostuneita siitä, että ne saa sellaisen tietyn ohjauksen siihen, että mikä tämä laji on ja sen takia Green Card on niin kuin ehdoton, kunhan otetaan ne tietyt säännöt sieltä kokonaan pois. Ja sitten Lasse Kiviniemen ajatuksia tästä, sulla ei käsi noussut. No ei noussut, mutta kyllähän tässä jo kahdelta edelliseltä puhujalta tuli aika samanlaiset ajatukset mun mielestä, mitä mä olen itse, niin kuin, tai mitä mä itse kannatan. Mun mielestä kuitenkin tää on tämmönen henkinen este, tää Green Card, niin kuin instituutio jo. Me voidaan laittaa se sitten esimerkiksi kurssittamiseen tai muuhun sellaiseen, eli tehdään se markkinoinnilla. Tämä turvallisuus, tosta ihmisten kunnioittaminen ja kentästä kunnossa pitäminen, ne on ihan ykkösasioita. Ja se on juuri näin, niin kuin tuossa Andrea sanoi, että ei varmaan meistä kukaan lähde loikkaamaan koneesta, vaikka mä londaisin mun laskuvarjon. Ei varmasti hyppää ennen kuin käy sen kurssin. Tai käy tuolla vähän sukeltelemassa ennen kuin käy semmoisen kurssin, vaikka mä antaisin mun dykkausvehkeen. Näin se vaan menee varmasti golfissakin. Ruotsista tulee tietysti kaikki hyvä. Sieltähän tuli myöskin tää.
Mutta todennäköisesti mä luulen, että kovin monessa muussa maassa tätä green cardia ei tunneta. Joku jenkki, kannon siellä tietysti pitää olla green card, muuten siihen maahan ei edes pääse, mutta ilmeisesti golfissa sitä tuskin tarvitaan ja ei varmaan tarvita Englannissakaan. Ja käsittääkseni siellä ollaan pelattu muutama viikko kauemmin golfia kuin täällä Suomessa. Tämä on niin kuin mun mielestä tämmöinen henkilöistä enemmänkin, eli markkinoinnillinen, viestinnällinen probleema siinä mielessä, että tehdään siitä niin, että proot ei varmastikaan menetä ansiotulojaan, ei kyse ole siitä. Enemmänkin ehkä proon suuntaan se, että aktivoitetaan markkinoimaan omaa tekemistään ja omaa tuotettaan paremmin. Tämä on ehkä lyhykäisesti se mun näkemys. Kiitos. No. Valitettavasti huomaan taas, että Laku ei ole vieläkään lukenut niitä, että mitä se green card nykyään tarkoittaa. Että mä oon samaa mieltä siinä, että siinä on tietyille ihmisille, niin siinä on tietty huono imago. Vähän sama kuin, että ehkä golfilla on huono imago toisten ihmisten silmissä, niin green cardilla on huono imago. Ja sitä pidetään edelleen sellaisena testinä, vähän niin kuin ajokoe. Ja ei ole enää ajatusta siitä, Laku ei tiedä sitä, että se on nykyään vaan sellainen, että katsotaan, että sä pysyt siellä muiden mukana siellä ei kentällä. Ei sä tiedä silloin kukaan muukaan, jos mä käyn. Ei tiedäkään, eli silloin se on markkinoinnillinen ongelma. Ei sinänsä ongelma, että kurssitetaan aloittelija. Ja nyt toi niin raplaava esimerkki, toi laskuvarjohyppy, siinä voi kuolla. Okei, golfissakin voi kuolla, se on erittäin harvinaista. Mutta jos verrataan sitä, niin sit mä voin yhtä hyvin sanoa, että miksi annatte kaverin opettaa, ettei hän antaisi kaverinkaan leikata teidän päätä auki, että menkää mieluummin koulutetulla golf-proolle. Tämä on yhtä lailla raplaava, enkä halua käyttää sitä esimerkkiä, mutta mun mielestä ehdottomasti lajin tutustuminen pitää jollain tavalla olla olemassa ja sitten se, että opetetaan käyttäytymisiä kentällä. Se voi jopa vaikuttaa vanhoihin pelaajiin, jos siellä alkaa ihan villinä tulee porukkaa sinne kentälle ja sekoilee siellä muiden joukossa. Että sekin on ongelma, joka voi lauata sitten, jos tästä kokonaan luovuttaisiin.